Ja aloitetaanko sillä tavalla, että Kimmo kun se aloittaa? Johanna aloittaa. Johanna, olepa hyvä. Tuon asukaskyselyn tai yleisökyselyn tulokset. Kyselyhän oli silloin viime kesänä alkusyksystä tuolla netissä ja täällä paperisella vastattavalla. Ja viimeksi yleisötilaisuudessa tämä käynnistettiin kyselyä ja käytiin läpi. Sitten tosiaan meillä oli syyskuulle asti vastausaikaa ja vastauksia tuli runsaasti, niitä tuli melkein 450 kappaletta, vaikka kysely oli aika pitkä, eli hyvä tulos sen puolesta. Vastaajista vähän reilun puolet oli miehiä. Ikäjakauma painottu tuonne vähän ehkä vanhempiin väestön osiin, mutta näistä kaikista ikäryhmistä oli vastaajia. Okei, kuuluuko nyt? Ja me kysyttiin näitä lähtötietoja kyselyssä vähän sen pohjaksi, että saadaan tästä vastaajajoukosta kuvaa. Siellä oli tosiaan kysytty myös tätä, onko palkansaaja vai minkälaisessa asemassa, ja puolet oli palkansaajia, lähes neljännes yrittäjiä. Vastaajista suurin osa oli Kuusamon keskustasta ja sitten toinen iso vastaajaryhmä oli Kuusamon ulkopuolelta. Sitten meillä oli tämä sidosryhmä kierros syksynä, niin sitä varten kysyttiin, että haluaako osallistua tähän sidosryhmätyöskentelyyn, ja siellä tuli jonkun verran kommentteja siihenkin. Virkistyksen ja matkailun osalta meillä tosiaan oli näitä teemoja tässä käsitelty, ja niistä kaikista oli aina ensimmäisenä kysymys, että miten tämä ala kehittyy tulevaisuudessa. Virkistyksen ja matkailun osalta nähtiin, että on tärkeää tulevaisuudessakin. Perusteluissa tuotiin esille muun muassa tämän kaivostoiminnan hankaluus samoilla alueilla. Sitten tämä puhdas luonto, joka on hyvin saavutettavissa, luontomatkailun merkitys. Puhtaus ja hiljaisuus. Ja sitten tämä, että koskematon luonto on elämys. Ja jos ajatellaan vähän laajemmassa mittakaavassa, niin voi puhua harvinaisuudesta. Kesämatkailun kehittämistä toivottiin noissa vastauksissa. Tärkein kohde on tulevaisuudessa luonto, ja tuo Pohjois-Kuusamo erityisesti tuotu esille. Ja kehittämistarpeena oli muun muassa nämä reitistöt. Kotia lähellä olevat alueet on toisaalta myös tärkeitä ja rakennetut virkistyspalvelut. Vastaajilta kysyttiin nimenomaan enemmänkin tätä virkistyspuolta, koska ajateltiin, että nyt on vastaajina näitä kuusamolaisia. Ja siellä nousi esille se, että nämä virkistyspaikat voi olla hieman etäämmälläkin, jos kuljetaan autolla, mutta ihan hirveän kauas ei ole valmiita lähtemään tämmöiseen jatkuvaan virkistykseen. Sitten oli elinkeinoista metsätalous. Sen mahdollisuuksiin uskotaan ja erityisesti tämä jatkojalostusta tuotiin vastauksessa esille. Myös bioenergia nousi siellä, sen merkityksen kasvu. Ja sitten kysyttiin, että onko suojelua ja virkistysmetsiä tarpeeksi. Pääosin katsottiin, että on riittäviä, mutta joitakin lisätarpeitakin tuotiin esiin, erityisesti muihin virkistysmetsiin. Sitten keskusteltiin siitä, että miten näissä metsän käytössä metsän omistajien, tai jos metsien käyttöä rajoitetaan, niin miten se tulisi hoitaa. Ja vastaajat olivat sitä mieltä, että metsänomistajien tulisi saada korvausta, jos joku muu toiminta rajoittaa sitä metsien talouskäyttöä. Siinä oli hajontaa, että mistä ne korvaukset tulisi saada, mutta eniten sai kannatusta tämä, että se jonka vuoksi sitä rajoitetta asetetaan, niin se sitten myös maksaa. Ja sitten kysyttiin, että missä tätä metsien käsittelyä tulisi rajoittaa ja missä tulisi huomioida maisemat ja missä kaikki metsän käsittelytavat on sallittu. Ja nuo ranta-alueet siellä nousi esille. Ja
ympäristöt ja maisemalliset tekijät. Ja sitten kommentoitiin sitä, että tämmöistä kestävää uudistusta ja maiseman huomiointia hakkuissa niin tulisi ottaa kanssa huomioon. Anteeksi, toimiiko se mikrofoni vai? Yritän kyllä puhua siihen, mutta... Sitten oli maatalous, josta kysyttiin tämä sama, että miltä se näyttää. Myös maatalouden kehittymismahdollisuudet nähtiin hyvinä. Tämä lähiruoka siellä nousi esille ja jalostustoiminta. Ja sitten tuotiin esille se asia, että tämä maatalous parantaa näiden kylien säilymistä tai kehittymismahdollisuuksia tulevaisuudessakin. Maatilamatkailu nousi esille ja tämmöiset maatalouden ympäristövaikutukset kuitenkin tuotiin siellä myös huolena. Porotalous oli näistä aloista ehkä semmoinen, jonka kehittämisedellytyksiä pidettiin vähiten merkittävinä tai pienimpinä, mutta se nähtiin mahdollisuutena matkailun ja jatkojalostuksen kannalta. Siihen kuitenkin näyttää liittyvän myös ongelmia, eli nämä haitalliset vaikutukset asumiselle ja liikenteelle tuotiin siellä esille ja kritisoitiin muun muassa joissakin vastauksissa tätä vapaata laidunnusoikeutta. Kalastus ja luonnontuotteet taas, niiden mahdollisuuksia uskottiin vahvasti. Eli sillä on kehittymismahdollisuuksia myös tuolla jalostuksen puolella. Ja sitten kysyttiin, että miten jatkossa hankitaan ruokaa kusumassa vastaajien mukaan. Ja he olivat sitä mieltä, että tuolta lähiluonnosta metsästämällä on jatkossakin tarkoitus osa ruoasta hankkia. Paikallisia tuotteita suositaan. Ja sitten oltiin sitä mieltä, että jalostusta ja lähituotteiden tarjontaa tulisi lisätä Kuusamossa. Energiantuotannon osalta nähtiin myös mahdollisuuksia ja tämä lähienergia ja omavaraisuusajattelu tuotiin esille täällä, mutta sitten tuotiin esille myös se, että etäisyys asutukseen ja sitten toisaalta virkistysluonto- ja matkailukohteisiin tulisi olla riittävä siellä, missä sitä energiaa tuotetaan. Ja sitten kysyttiin sitä, että missä tätä energiaa voidaan tuottaa. Itä-Kuusamon maaseika nousi sopivimpina paikkoina turvetuotannolle, bioenergiatuotannolle ja tuulivoimalle. Ja tuota turvetuotantoa toivottiin yleisesti vähiten tänne Kuusamoon. Maa-ainesten otolta sitäkään ei nähty kovin merkittävänä tulevaisuudessa ja katsottiin, että siinä tulisi olla riittävästi etäisyyttä. Maiseman vaikutusten mahdollisuus huolettaa, mutta toisaalta sitten se, että se maa-ainesten käyttö paikallisesti, eli että sitä rakennuskohteita ja tuotettaisiin lähelle, niin se saa kannatusta. Ja sitten oli kaivostoiminta, joka ei näyttäydy kovinkaan merkittävänä, eli sen mahdollisuuksia Kuusamossa vastaajat pitivät vähäisinä. Ja suurin osa vastaajista ei pidä sitä Kuusamon sopivana paikkana kaivoksille, vaikka toisaalta siellä oli muutamia tämmöisiä kaivosta kannattaviakin näkemyksiä. Ja niitä puolustettiin muun muassa näillä työllisyys- ja talousvaikutuksilla. Ja kysyttiin sitten, että mihin sitä kaivostoimintaa voisi sijoittaa, niin sopivimpia alueita vastaajien mukaan on Länsi- ja Etelä-Kuusamo. Siinä lyhykäisyydessään me ollaan näitä tuloksia sitten hyödynnetty tässä jatkotyöskentelyssä ja ne on täällä ollut pohjana myös rakennemalleja.